Silang siellä tavallaan niin siellä on semmoinen, että sun pitää käydä jossain kohtaa, että minun toinen pitää näyttämään sitä naamaa, mitä näin sillä on tavallaan se, mikä se on, että sä oot antanut jollekin valtuutetun oman sisko, joka tavallaan saa sen tavallaan. Jotenkin se valtuutettu juttu, niin siellä joo, käy tietyn aikaa, mutta sitten sen jälkeen pitää olla silleen, että pitää tulla näyttämään. Sitten oli vaan silleen, että ei se jaksa olla siellä pidempään. Viikon reissuja, ei lähdetään sukulaisia.
se on niin rehellisesti mutta siis tietysti kun jenkit on siellä, niin siellä vaan oikeesti, että siellä on vähän paremmat lait ja säännöt ja vähän tavallaan johtoon ja korruptoon. Siellä on oikeesti miljardeja menee siellä hyötylle johdossa olevalle perheelle. Se on vähän pakkaa. Joo, hyvä. Sanotaanko näin, ei se ole todellakaan mikään Suomen taso, eikä se ole todellakaan mikään Saudi-Arabia. Joo.